Moi! Haluatko oppia suomea? Hyvä! Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Tässä videossa opiskelemme yksikön käskymuodon eli imperatiivin muodostamista ja käyttöä. Samalla käydään Puijon tornissa. Tarvitset käskymuotoa, kun annat ohjeita toiselle tai luet käyttöohjeita tai ruokareseptiä. Käskymuotoa näet myös opiskelutehtävissä, esimerkiksi kokeissa ja tehtävänannoissa. Esimerkiksi seuraavissa lauseissa verbi on käskymuodossa. Lue ohjeet huolellisesti. Syö terveellisesti. Opiskele ahkerasti. Lisää keittoon suolaa ja pippuria. Valitse oikea vaihtoehto. Aloitetaan siitä, miten käskymuoto tehdään. Se on itse asiassa tosi helppoa. Käskymuoto tehdään kaikissa verbityypeissä samalla tavalla. Taivuta verbiä ensin minä-muodossa. Minä-muoto on tärkeä, jotta saamme KPT-muutokset ja muut vartalomuutokset mukaan. Esimerkiksi minä keitän. Minä imuroin. Minä paloittelen. Minä siivoan. Minä punnitsen. Sitten vain poistat minä-muodon N-kirjaimen ja saat käskymuodon. Keitä perunat. Imuroi matto. Paloittele juurekset. Siivoa keittiö. Punnitse hedelmät. Joskus täytyy käyttää kieltomuotoa, eli kertoa, mitä ei saa tehdä. Siihen tarvitset sanan älä ja verbin käskymuodon. Esimerkiksi älä osta liikaa. Älä syö herkkuja. Älä tule myöhässä. Älä avaa ovea. Älä häiritse naapureita. Nyt harjoitellaan. Osaatko kertoa, miten keitetään kahvia? Katso seuraavia kuvia ja kirjoita ohje. Käytä verbejä kaataa, mitata, käynnistää, odottaa, juoda. Tässä esimerkkiohje kahvinkeittoon. Kaada vettä säiliöön. Mittaa oikea määrä kahvia suodatinpussiin. Käynnistä kahvinkeitin.
Odota, että kahvi on valmista. Juo kahvi. Hienoa! Nyt sinä osaat tehdä käsky- ja kieltomuodot yksikössä. Nähdään!